Olisiko ritari matkassa Vol 2? Voisihan se olla. Helsingistä lähdetään nyt hakee likkakaveri Göteborgista. Göteborgissa pari päivää, siitä lähdetään Aasiaan sitten seuraavaksi vuodeksi. Aika huikee, mutta väsynyt fiilis just 9 tuntia bussissa Kajaanista tänne. Nyt ollaan 5-6 tuntia tuossa lentoasemalla, menee hain sitä uuden passia. Ja siitä lento sitten tuonne Kööpenhaminaan ja Kööpenhaminasta bussi Göteborgia sitten oltais perin. Pitkä päivä, pitkä loma, pitkä matka. Onnellinen passinomistaja ja päästiin tarkastuksestakin läpi. Tunteroisen nukuin tuossa ja tässä vähän väsy painaa, mutta pystyy sitten tuossa 2 tunnin lentoon ja sen jälkeen on 2 tunnin lento Kööpenhaminaan ja sitten on 4 tuntia tonne Göteborgiin siitä bussimatka, niin siinäpä sitä joutaa sitten nukkua vähän enemmän. Helsinki-Vantaa, tää on kyllä iso kenttä. Mä viimeksi täällä, kun justiin tuossa viikko sitten kun kävin, niin mulla meni joku semmonen tunti puolitoista, että pääsin kentältä ulos vasta. Tää on ihan taju vaikee. Oli yhden väärän käännöksen otin ja sitten ei vaan löytänyt pihalle. Kööpenhamina. Mä menen tästä Flixbussilla tommosella vastaavalla menen Göteborgiin. 20 minuutin päästä lähtee.